kukaan ei oikeasti halua tehdä sun työtä. No musta tuntuu, että mä oon ehkä ihan elävä todiste siitä, että kyllä joku haluaa tehdä tätä työtä ja oikein mielelläänkin haluaa tehdä tätä työtä. Ja... Sä oot kuitenkin niin kuin, tiennyt, mitä sä haluat tehdä. Sä oot suuntautunut sinne niin kuin just varhaiskasvatukseen. Niin se ei ehkä mennä, että se on sellainen paikka, mihin vaan silleen päädytään. Joo, ja siis, siinä pitää olla niin kuin, kutsumus ja halu tehdä sitä. Mä en niin kuin ymmärrä sitä, että minkä takia pitää tavallaan vähätellä tai kyseenalaistaa sitä, että joku haluaa tehdä jotain tiettyä. Voihan se sitten olla se todellisuus, että ei halua tehdä tai että niin kuin ei pidä siitä nykyisestä ammatistaan, mutta on se mun mielestä vähän epäkunnioittavaa tavallaan kyseenalaistaa sitä toisen halua. No, että silloin kun mäkin olin anttilasduunissa useamman vuoden, niin ei se itselleni, mä tiesin kyllä silloin, että se ei ole semmoinen duuni, mitä mä haluan tehdä niin kuin loppuelämäni. Mutta oli meillä semmoiset, jotka oli pitkän uran tehnyt, halunnut olla tehdä myyjän hommia, mutta oli tosi tyytyväisiä sit siihen duuniinsa. Niin... Silleen, että kyllä mäkin niin kuin mietin, että en mä ikinä voisi olla esimerkiksi hoitoalalla, koska mä koen, että mä en sopisi sinne. Mutta mä arvostan vielä enemmän niitä, ketkä siellä on, just sen takia, että mä en itse pystyisi siihen, niin mä en tajua, että minkä takia mikään ammatti olisi niin kuin vähempi arvoisempi. Aspaduunista on helppo sanoa sellaista, niin kuin, että on vaan tuollaista paskaduunia, että niin kuin, niin. Hanki oikea työ. Niin. Mutta silleen, että sekin kohtaat näitä ihmisiä, jotka tekee sitä työtä joka päivä sun elämässä, niin miksi et sit niin kuin arvostaisi niitä yhtä paljon kuin ihmisiä, jotka sitten tekee vaikka jotain toimistoduunia. Jos niin kuin sanoo vaikka jostakin piirteistä just duunista, mikä ei ole välttämättä hirveän mieluisemmassa niin kuin varmaan meillä kaikilla, niin se palkka ei välttämättä ole semmoinen, mikä niin kuin on semmoinen suosikki osa sitä duunia, niin sitten sanotaan, että joo, että se on ihan oma valinta, että sä voit tehdä muutakin, että niin kuin, ei sitä ole pakko tehdä, mutta kun esimerkiksi korona-aikaa huomattiin, että aika monella tämmöisellä alalla, niin kyllä sitä työtä on pakko tehdä. Ja sitten vihaa just sitä, kun joku on silleen, että vaikka valitat jostain niin kuin työn osa-alueesta, ja sitten joku on tälleen, että ammatinvalinta kysymys. Silleen, no joo, on, mutta ei se nyt silti poista sitä. Siis toi on kyllä niin kuin semmoinen aika yleinen, mitä kuulee, koska tavallaan ihmiset niin kuin näkee tämän ammatin silleen, että se on vaarallista tai että sä laitat sun niin kuin oman hengen ja terveyden vaaraan. Mun niin kuin tarkoitus täällä on estää rikoksia tapahtumasta ja suojella tätä myymäläomaisuutta ja henkilökuntaa. Niin jos mä onnistun siinä tosi hyvin, niin mulle tulee semmoinen olo, että ei hittoa, että mä oon tässä oikeasti hyvä. Kuuletteko te vartiona itse asiassa, että vartijat on vaan tyyppi, jotka on päässyt poliisikouluun? Kuuleeko tätä? Siis aina. Lelupoliisi väittämä. Joo. Itse asiassa just muutama viikko sitten viimeksi tullut lelupoliisi kommentti joltain. Siis mun mielestä palvelualoista tulee helposti niin kuin esiin paljon enemmän ne negatiiviset puolet kuin ne positiiviset. Et esimerkiksi niin kuin asia, mitä asiakkaat ei näe, niin on, että minkälainen työporukka meillä on. Ja että oikeasti, että se on kivaa, kun sulla on ne työkaverit siinä. Joo, samahan se on meillä, että varhaiskasvatuksesta on puhuttu viime aikoina aika paljonkin uutisista tullut, mutta se yleensä on jossain määrin negatiivista. Totta kai ne on niin kuin ihan usein oikeita ongelmia, mitä on, mutta ei meidän elämä nyt yhtä ongelmaa ole. Kyllä se on oikeasti ihan kivaa, mukavaa duunia. Ja yleensä jos niin kuin nyrkkisääntö on, että jos palautetta ei tuu, niin sit se on hyvä. No siinä mielessä suosittelen kovasti kaikkia varhaiskasvatuksen opettajiksi, koska kyllä lapset on silloin kun ne on iloisia, niin sitten jo tiedät, että se on niin kuin positiivisesti menee. Ja lastentarhan opettaja on marimekkoasuinen täti tai kitaraa rämpyttävä hassuttelija. Jep, tää on aika tavalla se, mikä mielikuva meistä on. Mainittako ihan alkuun, että nykyään ei lastentarhaopettajia enää ole. Ja on varhaiskasvatuksen opettaja, tuli lakimuutos vähän aikaa sitten. Ja tosiaan mä en ole täti myöskään, mikä on semmoinen, tulee sitten monelle ehkä yllätyksenä siinä, että myös miehet tätä alaa voi tehdä. Enemmän tämä täti on ehkä semmoinen, tai setä, on semmoinen aika alentava sana siinä, justi siinä mielessä, että se vähän niin kuin riisuu myöskin sen ehkä niin kuin pedagogisen koulutuksen, mikä me ollaan käyty kaikki siihen, että me ei olla käyty mitään täti- tai setäkouluun, missä ollaan sitten opeteltu tosiaan niin kuin rämpittämään huonosti kitaraa hassuttelemaan. Jos sä haluut tänne, niin sä oot kasvatustieteiden niin kuin asiantuntija. Tämä on kyllä jännä mun mielestä toi täti ja setä niin kuin oletus. Ihmiset unohtaa sen, että vaikka se ei olekaan niin kuin peruskoulu, niin kuin mihin ne lapset menee, ne menee silti sinne oppimaan. Eikä vaan silleen hetkeksi pyörimään ympyrää. Olisiko tuollaisessa aikuisten välisessä keskustelussa kuitenkin ok käyttää esimerkiksi vaikka eskari ope? No joo, ope on ihan ok, tai sitten puhuu vaikka nimellä joskus silleen, niin kuin niin tavallaan tietää kuka on. Jos asiakaspalvelussa on nuori nainen, niin kaikki menee päin helvettiä.
Joo, monella asiakkaalla on tällainen asenne, että sit kun asiat menee huonosti, niin se johtuu minusta, koska minä olen nuori nainen. Ja mitäs muutakaan minä osaisin tehdä. Niin kuin, joo, kyllä. Tytöttely on toinen, mitä tapahtuu. Et hei tyttö, tuu tänne siivoistaan. Hei tyttö, mitäs täällä on? Silloin kun mä olin Anttilassa duunissa, niin mulla oli kollegana tämmönen mimmi, joka harrasti valokuvausta ja ties paljon kameroiden päälle. Mä osasin ottaa kuvan kameraa kyllä, mutta sit usein, kun hän meni palvelemaan, niin kävi parikin kertaa, että pyydettiin, niin kuin, että voiko sieltä tulla tää mies nyt palvelemaan. Mutta käykö sulle ikin tämmöstä sitten, että miehille asetetaan sitä asiantuntijuutta sitten ja pyydetään häntä paikalla? Mun on vaikea sanoa, on tällä hetkellä todella naisvaltaisella alalla ja meidän koko työporukka on pelkästään nuoria naisia. Niin siinä ei ehkä sitten niinku, se huonompi juttu on se, että sit kellään ei ole oikein niinku asiakkaan silmissä sit auktoriteettia. Sitten jos siinä on niinku vaikeampi asiakas, esimerkiksi tällainen vanhempi mieshenkilö, että seuraava on sitten se, että no, et et kuitenkaan osaa mitään, niin sitten se kahvilapäällikkö. Mutta sitten sekin on, se on myös parikymppinen niinku nuori nainen. Niin, niin. Että mitäs sitten? Niin. Totta kai haluan aina tarjota sit niinku parasta osaamistani ja haluan näyttää. Tai ehkä siinä onkin sellainen pieni näyttämisen tarve. Että emme tarvitse apua tähän, että kyllä minä osaan tämän itsekin. Mä oon sitten taas kuullut ihan liikaa. Varsinkin silloin, kun oli töissä semmoisessa kohteessa, missä tehtiin pelkästään näkyvää valvontaa. Silleen, että ihmiset voi tulla juttelemaan sulle. Ja se on itse asiassa, mistä mä niinku tykkäänkin. Ne tulee kyselemään just neuvoa, että missä on tämä ja missä on tämä. Sitten saa auttaa. Mutta sitten siinä on se varjopuoli, että just semmoiset, nyt stereotypioin nämä huutelijat, mutta ne on semmoisia keski-ikäisiä miehiä yleensä, jotka tulee silleen, että hei, että onko sulla täällä ketään miehiä auttamassa sua? Sitten mä yleensä vastaan vaan, että joo, tuolla on 5 miestä takahuoneessa, että mä painan nappia, niin ne tulee kaikki tänne auttamaan, koska enhän mä täällä yksin pärjää, koska mä oon vaan nainen, tällainen nuori tyttö, ja sitten just sitä tytöttelyä, että Mitä sä ajattelit tehdä, jos mä nyt tästä pölliin jotain? Ehkä sä et nyt vaan pölliin, niin me päästään molemmat helpommalla. Vartijat ovat rasisteja. No, mä en voi puhua kuin omasta puolestani ja sanoa, että mä en ainakaan tohon kategoriaan putoa. Mutta siis onhan toi nyt varsinkin, kun on ollut Black Lives Matter, niin kuin tää movement pinnalla, niin tää on tullut vielä enemmän esille, varsinkin just noitten kaikkien somevideoiden myötä. Se on niin väärin, että sut leimataan rasistiksi sen perusteella, että sä teet sun työtä. Onhan se nyt ihan totta, että tällä alalla näkee paljon kaikkea negatiivista. Ja se on niinku tärkeää tiedostaa niinku omat ennakkoluulot ja se, että miten sä niinku reagoit erilaisiin tilanteisiin. Ja kannattaa niinku kollegoiden kesken tai itse tutkia itseään, että käyttäytyykö tässä tilanteessa nyt niinku ennakkoluulottomasti. Ehkä se niin kuin kaikista isoin tämän stereotypian niin kuin vahvistaja on se niin kuin some ja se, että niiden semmoisten voimankäyttötilanteista leviävien videoiden levittäminen. Niin kai sitä rasisteja mahtuu valitettavasti vähän joka porukkaan. Ja niin. Sitten jos jollakin tämä stereotypia leima on olemassa, niin sitä helposti sitten halutaan lähteä vaan vahvistamaan, kun semmoista näkee. Mutta mulle on kerran käynyt niin, että meillä on siis meidän kahvilassa niin kuin säännöt sille, että maksaville asiakkaille on lähtökohtaisesti varattu asiakaspaikat. Ja sitten kun ei ole suostuttu lähteen, niin sitten me ollaan soitettu niin kuin vartijat poistamaan nämä ihmiset meidän tiloista. Kerran tein näin ja seuraavana päivänä mun kahvilapäällikölle soitettiin. Ja minut leimattiin rasistiksi, koska mä olin poistanut sieltä vartijoiden kanssa ne ihmiset, jotka ei ollut maksavia asiakkaita, mikä on meidän käytäntö, että ne henkilöt sitten tullaan poistamaan. Se on just tavallaan, että jos sä näpistät, mä otan sut kiinni näpistyksestä ja ihan sama kuka niin tekee, niin mä tuun toimimaan näin tällä tavalla. Ja mä ymmärrän, että niin kuin vähemmistöjen edustajia alkaa ottaa päähän se, että niihin kohdistuu ihan järjettömästi ennakkoluuloja. Mutta mitä minä pyrin mun henkilökohtaisella ja omalla käytöksellä tekemään, niin toimimaan niin ennakkoluulottomasti kuin vaan mahdollista. Että minä ainakaan niin kun vahvistaisi niitä. Niinpä. Ja mäkin otan sen tosi henkilökohtaisesti. Se on ehkä niin kun
pahin loukkaus, mitä mulle voi sanoa, vaikka mä tiedän, että se ei tule niinku mulle, vaan se tulee sille vartijalle se, että sanotaan, että niinku suorasistiksi. Mä en tiedä, miten mä olisin käyttäytynyt, jos mä nyt niinku tietäisin tämän leiman olevan olemassa, että hakisinko mä alalle. Palvelualan tekijät on koirien hommissa. On se vähän kurjan kuulosta kyllä usein sitä tavalla, että jos tulee semmoista vähän niin kuin asennetta. Se ei välttämättä aina semmoista suoraan sanallista, että hei, sä oot niin kuin koiran hommas, vaan se on niin kuin semmoinen, että hei, mä oon varhaiskasvatusopettaja. Tai silloin kun olin myyjänä, mä myös. Hei, tosi kiva juttu. Ja semmoinen vähän niin kuin, että ne ei oikein tiedä, miten suhtautuu siihen sillä tavalla, että niin kuin huomaa selkeästi, että he eivät pidä välttämättä oikein minä sitä duunia. Mutta samaan aikaan ne olette vähän hakeen, että tykkääkö se itse siitä vai eikö tykkää. Mutta niin kuin, tosi usein tulee, että mitä sä aiot tehdä niin kuin, niin vähän sellainen, että niin, niin, et mitä sä teet, teet sitten, niin. Niin, että aiotko edetä ja onko suunnitelmia. Silleen, niin kuin, no, miksi tämä ei voisi olla se, mitä minä aion tehdä. Kun Anttilassa ollut esimerkiksi duunissa, niin sitten minulla oli esimerkiksi duunikaveri siellä, semmoinen mun ikäinen kundi. Ja mitä sä aikoit tehdä? Me ei ihan kyllä ajatellut mitään muuta tehdä. Että hän ajattelee, että hän tekee tätä. Tässä on, ei, hän ei vihaa työtä, tämä on mukavaa. Saa tarpeeksi liksaa, että pystyy elämään ja silleen, pystyy harrastamaan harrastuksia. Mä ajattelin, että vau, wow, vitsi, osinpä mäkin olla tolleen noin, että niin olisi jotenkin tyytyväinen siihen omaan hetkeensä sillä hetkellä ja niin tavallaan osaisi pitää siitä, nauttia siitä hommasta, mutta ainakin miettisi itse silleen helposti, että mihin tästä sitten niin kuin jatkaa ja eteenpäin. Mutta helppohan se on just tollaset niin kuin vaikka nuorisovaltaiset alat, niin kuin vaikka mäkkäri ja siis niin kuin tällainen, että harvalle se on se uran huippu, että sitten se on ehkä helppo tehdä se oletus, että no, että tämä on nyt vaan väliaikaista. Et suurin osa sellaisista duuneista niin kuin tippuu tuohon palvelualojen sarakkeeseen. Ja sitten kuinka paljon just varmaan niin kuin siis siivoojat ja tällaiset kuulee sitä, että no, et miksi, niin kuin, et miksi eikö sulla mitään parempaakaan työtä. Se on myös jonkun työ, miksi se on jotain, mistä pitäisi pyrkiä pois. Me ulkoistetaan hirveästi semmoiseen sosiaaliseen paineeseen, mikä on niin kuin hyvää duunia, mikä ei ole hyvää duunia. Mä en tiedä, siinä on varmaan ne niin kuin euron kuvat silmissä. Me seurataan sitä, mikä on oikeasti hyvää duunia, mikä ei. Mutta niin kuin usein palvelualan duunit on niin kuin aika matalapalkkaisia hommia. Niin tavallaan sit sä oot niin kuin sosioekonomisesti sitä alempaa luokkaa sitten. Et palvelualalla ei tarvii esimerkiksi koulutusta niin paljon. Niin ehkä se sitkin tulee sitten, vaikka nyt esimerkiksi sun koulutuksen ja sun ammattiin, niin ei ole todellakaan sellainen. Että no, hain paikkaa, sain sen. Ja katsotaan, mitä seuraavaksi. Vaan se on nimenomaan sellainen, mihin pyritään ja mihin halutaan. Mutta se unohtuu, koska sitten suuremman osan ihmisistä mielestä pitäisi aina pyrkiä sinne korkeammalle ja yrittää olla se lääkäri ja saada eniten liksaa. Mäkin täysin, kun mä hain 3 kertaa oikikseen, niin sitten mä olin niinku samalla tuossa vartijan työssä ollut 9-luokalla päätetty, että minä haluan oikeustieteelliseen. Ja mä pääsen sinne ja sitten koko lukio mä oon silleen, että mä haan oikeikseen ja mä pääsen sinne ja sitten mä oon siellä ja sitten musta tulee onnellinen. Ja sitten mä tajusin, niin kun vähän teki jotain muuta, niin tajus, että niin oivalsi uusia asioita itsestään. Tavallaan, että ei sitten halukaan olla juristi. Mä halusin perustaa levykaupan. Sulla on paska liksa. Niin joo. Jep, totta. Mä itse provosoituin, joka sanoi, että mulla olisi hyvä liksa, koska se ei. Sitten pitäisi saada aika huonoa palkkaa, että sanoisi mulle, että mulla on hyvä palkka. Sitten tuohon niin liittyvät ne perustelut, että minkä takia voi niin kuin olla huono liksa, on aina se, että etenkin meille tulee se, että te olette niin kuin kutsumusammatissa. Se on se aina suosittu. Ei sillä olisi pitäisi olla väliä, että paljon siitä saa palkkaa, kun sä haluat kuitenkin tehdä niin, sitä työtä. Niin, se on käsittämätön ajatus siitä, että koska mä tykkään mun työstä, niin mulle voi maksaa vähän vähemmän palkkaa. Mä veikkaan, että joku juristi ja lääkäri vihaa työtä ja sille ei aina itkee koko matkan pankkiin. Huonointa palkkaa, mitä olen saanut TESin mukaan, niin on elokuva- ja teatterialan TESi. Se oli ainakin siinä kohtaa siis alle 9 euroa tunti. Ja eihän siinä ole edes mitään, niin kuin, siis sun ajalle ei ole minkäännäköistä arvoa siinä kohtaa, kun niin kuin, se palkkaus on tollanen. Mikä on se niin kuin perustelu sille, että koska sä teet tällaista ja tällaista työtä, niin sit sulle ei ole niin kuin, tavallaan oikeutta siihen samaan elintasoon. Että se viesti on myöskin se, että sun aikasi, sinun henkilökohtainen aikasi tehdä tätä hommaa, joka on sulle tärkeää, niin se on tämän arvosta. Me oltaisiin jotenkin ihmisryhmä, joka on ihan ok, että hei, kyllä me voidaan olla niinku köyhiä ja, tai alempaa keskiluokkaa, että tämä on ihan fine meille, että mehän ollaan vaan tämmöisiä. Että ihan niinku meille, josta haluaa, että kyllä mekin meilläkin olisi kiva niinku ehkä omistaa asunto joskus, joku muu kuin silleen yksiö jostakin niinku ihan Suomen perukoilta. Voisi perustaa ehkä silleen perheen, jossa olisi niinku
vakavaraisuutta. Tuntuu, että ei vasta ihmisarvoa siinä, että ihan meidän haluilla ei olisi samalla tavalla väliä. Tästä tulee ihan vihaseksi. Kun tekee kuitenkin semmoista niin kuin ammattia, missä on riski joutua niin kuin voimankäytön tai voimankäyttötilanteisiin, että se on liian vähän siihen nähden, että sä teet vaarallista työtä. Mäkin sain myyjänä silloin, kun mä olin ihan kaupan kassalla, niin melkein 12 euroa tunti, mutta mä silti hyväksyin sen, että mä saan ton 10 euroa 8 senttiä tunti, koska mä tiesin, että mä tykkään tästä työstä enemmän. Ei se ole mun mielestä väärin vaatii niin enemmän korvausta omasta ajasta, joka on käytetty, vaikka se olisitkin niin kuin tykännyt siitä, mihin se on käytetty. Vaikka yrittää vaikuttaa siihen, että niin kuin olisi parempi palkka, niin sehän on niin kuin tosi usein semmoinen hetki, jossa kuulee sen, että ammatinvalintakysymys. Että se on hassua, kyllähän kaikki alat yrittää niin kuin parantaa omia palkkojaan. Ja sitten, jos haluat enemmän korvausta ja osaat vaatia sitä enemmän, niin sitten siihen otetaan joku muu sun tilalle, joka ei ole tehnyt näin. Tässä meidän pitää kaikkien nousta ylös ja lähteä kuule vaatimaan korkeampaa palkkaa. Koska koska niin kauan, kun joku suostuu siihen huonompaan, niin... Ja se on vielä hassua meillä, koska meillä on järkyttävä varhaiskasvatusopettajapula, mutta se palkka silti on, se on niin kuin viimeisen asti se palkka on semmoinen, että no emme tällä lähetä niin kuin neuvottelemaan, keplottelemaan. Nyt on pikkusen lähdetty sieltä vähän niin kuin, että Helsinki maksaa aika niin kuin silleen kohtalaisen hyvää palkkaa suhteessa siihen, mikä se TESin minimi on. Ja sitten niin kunnat on silleen, on huutava pula ihmisistä, ei ole ammattilaisia. Ja sitten niin kuin ammattilaiset olisivat silleen, tai työntekijät, että okei, että maksakaa enemmän, niin sitten näitä työtä tekeviä ihmisiä olisi enemmän. Ja sitten, ei. Aika suuri mysteeri. Miten meillä ei ole tarpeeksi näitä tyyppejä? Niin kuin korvaus ei vastaa millään tavalla. Ei se ole se palkka kyllä. Ei se. Mut tässä on kyllä, niin kuin sulla on paska liksa, niin siinä on kyllä myös se olettama, että sä tiedät, että mikä sen toisen liksa on. Koska kyllä mullakin on niin kuin kollegoita, jotka on vaan haastattelussa neuvotellut itselleen korkeamman tason palkan. TESin mukaan pitäisi maksaa alempaa tasoa, mutta ne on vaan sanonut, että hei, että mä en tuu teille töihin, ellei te maksa mulle tätä tiettyä tasoa. Ja sit se ei olekaan enää niin paskaseliksa.